Saukki naukki! Olen täällä hampattoman läskin luona nyt kerrankin, mutta kirjaimellisesti syömässä. Mikä vaan aina maistamassa tai herkkuja. Eli tämmöistä makaronilootaa. Jäähän minun tekemään. Mm. Tuoksuu ihan hyvältä. Huumaa, huumaa. Eli sinä oot laittanut tänään ainakin paprikaa näyttäisi olevan ja... Chiliä. Ihan chiliä. Ai tämä on chiliä. Mm-hmm. Joo. Ei ole ainakaan mitenkään tulista syödä. Ei, ne on ihan sopii viettä. Minä luulen, että paprikaa, mutta niin, no onhan se paprikaa chiliä. Mm-hmm. Ihan hyvin. Ja siinä rupeaa vähän jo makua tulemaan. Kyllä. Ehkä sen takia se onkin hyvä, kun tuo jauhelihan niin on vähän neutraali. Näin. Mä antaa pikkusen siihen. Niin. Makuulla. Joo. Minä kun en noita ketsuppien miehiä, niin minä en ketsuppien lymkää. Näin. Minä olen enemmän sinappimiehiä. Mm. Tai se tomaatsi tomaatsilla. Ai et tykkää punaista työnnellä suuhun. Tämä on niin makuasioita, niin riippuu mitä punaista sinne laittaa. Joo, mitähän tälle uskaltais sanoa? Ehkä se semmonen 4-5 olisi arvosana. No, sehän on hyvä arvosana. Mm-hmm. Tämä on kyllä hyvä tää juusto. Joo, mä ne pistin ihan kunnon skermasjuustoa. Niin. Ja sä oot tämän ulkoleisää sitä oikein laitoit. No se on aika paljon, mä pistin sinne tuota, niin, no, niin, puoli. Ruuan sekaan ja sitten, tuota, sitten päälle siihen. Mm-hmm. Armaan niin koko juusto. Ja puoli aina. No, se on kyllä hyvä tuo juusto tuossa päällä. Hän periaatteessa voisi laittaa hesku siihen, jos tykkää. Näin. Tosiaan niin mä kaavin sissijuustot kaikki siihen. Jaha. Joo, ilmako se on vähän tönkköä. Ei se mitään suolasta olla, kun mä en suolaa lisäily. Että mm. Ei täällä suolaa. Sipuliakin tänne olisi voinut laittaa. Siellä on sipuli. Joo. On mennyt niin hienot. Paistoon niistä ne kitkeryydet pois ensin. No sen takia. Valkosipuja kun laittaa, niin ainakin pari päivää tuoksuu sipuja. Näin. Ja, tuolla toi testaaja Tero testailee, mikäs Need for Speed. Need for Speed hiittien. Mm. Meinaa sitten jo käydä vähän jo kuumana toisiin nevo. Meillä se nyrkki kohta melkein lennä. Kun sanoo väärällä nimellä koko ajan minua. Niin, niin sanoo aina, että Janne. Ei kun niin, se Jani. Sun piti tehdä semmoinen teepaita, että minun nimeni ei ole Janne. Tämä on aika hyvä. Nimeni ei ole Janne. Aika hauska. Se on vähän niin kuin motto jo, vähän niin kuin noissa putoushahmoilla, niin nimeni ei ole Janne. Niin. Siitähän pystyy kehittämään tämmöisiä, niin ihan tämmöisiä sama lentäviä lauseita. Niin. Ihan sama kuin, että tekipä höpö. Niin. Oi, oi, oi. Tekipä se höpö. Mm. Kyllä. Eipä tässä nyt oikeastaan mitään ihmeempää juttua tuu mieleen. Vaan nautti ruuasta. Niin. Minä pitää aina rauhassa syy. Sitä en ole ikinä tiennyt enää, koska kenestä, jonka nimi on Rauha, niin en ole käynyt, mutta niin tuona. Niin. Tai vähän niin kuin, että kävin Marjassa. Niin. Näin. Meidän tutun nimi oli Marja. Mutta kun me ollaan sivareita, niin tässä meidän olla tunt, meidän tuntea tämä rauhan turvaaminen. Kyllä.
ollaan sodassa ensimmäisenä poimimassa mustikoita sille etulinjansa. Katsotaan, onko miinoja. Ei vaan. Minäkin olen ensiapukoulutukseen ja sitten tuo väestönsuojelukoulutuksen sain. Viimeisen vapaaehtoisena kävin sitä siviilipalveluksen, niin oli viimeisiä sivareita, jotka kävi sen 13 kuukautta. Joo. Ja jälkeen se tippui. Nytkö se? Itsekin se 13 kuukautta kävi. Kuukaudin Lapinjärvellä. Joo, tuttu paikka. Siellä oli jo purettu sitä jotain hometaloa. Ja silloin, kun tuota, no, niin minä olin sinne navettaa, silloin rakennettiin tietokone luokkaa, kun minä olin siellä vuonna 2000. Niin. Joo, minä olin tuossa 2007, niin siellä Sikalassa, niin siellä oli vaan enää, sitä käytti vähän niin kuin luentosaliina. Aa, silloin sinne rakennettiin ATK-juttuja sinne. Siellä ei nyt ollut, siellä oli jossain muualla, oli eri huoneessa, sitten siinä päätalossa oli muistaakseni. Alakerrassa ainakin siellä. Vai kahvi, jossakin oli, niin, oli tietokone, tämmöisiä. Pystyy läräilemään sitten näitä ilmoituksia, minne voisi hakea niitä työpaikkaa. Sitten siellä oli semmoinen yksi tepoili, vai mikähän se oli, se huoltoasema oli? Niin, se mikä on sitä. Niin, käytiin aina jotain välipalveluja ostamassa. Niin, kyllä sitä hiekka sitä pääsee. No, ei se oikein melkein mitään muuta ollut, että se järvi ympärillä. Siinä aina tehtiin jotain aamulenkkejä. Niin, olihan siellä se tämä ravintola, mikä tämä oli, tämä missä niitä vuoria. No se oli siinä tepoilisi. Niin. Kyllä tuttuja paikkoja. Kyllä siinä meni, kun minäkin silloin aikoinaan ne Virralta joskus kulje Tampereelle ja Tampereelta Helsinkiin. Ja taas Helsingistä taas linja-autolla sinne. Joo. Näkee huomuusia. Itse tästä nyt piti Kouvolaan mennä ja Kouvolasta sitten Helsinkiä kohti semmoinen Lapinjärven kautta. Mut se oli kätevä, kun se oli niitä ilmaisia lippuja aina. Niin. Omille, niin pääsi junalla. Niitä pidettäjän. No. Ja se maistu. Maistuhan se. Anna. Ja vielä terveellinen ruokajuomakin oli raana vettä. Niin. Eipä tähän oikein ole lisättävää tää hommaa. Nyt ei oikein juttu lentänyt. No niin. Ei mitään. Ei mitään, niin palataan. Palataan. Ja morjet. Moro.